Ihana, että olette tullut ja tervetuloa tähän meidän kotona kehossa hetkeen täällä syksyisessä luonnossa. Rosenterapian jälkeen mun elämään tuli tämmöinen kuin Essential Motion ja järjestin sitä ohjaajakoulutusta, 4-vuotista ohjaajakoulutusta silloin aikanani Suomessa. Siinä tutkitaan just liikkeen avulla, mitä keho haluaa ilmaista. Eli tavallaan jos siellä kehossa on ollut pidäkkeitä tai semmoista tunnottomuutta ja siihen alkaakin herätä se yhteys ja se halu ilmaista, mikä ei ehkä koskaan ole päässyt aikaisemmin esiin. Vähän semmoinen lapsenomainen halu, innokkuus, sen tukeminen ja sen vapaamman ilmaisun rohkaiseminen kuuluu tähän Essential Motionin ja tähän kotona kehossa työskentelyyn, mitä mä ohjaan mun kollegani Pirjo Salon kanssa. Tehdään näitä kotona kehossa valmennuksia ja valmentajakoulutusta myös nykyään. Mä ajattelen, että aika paljon meidän liikunta on semmoista ulkoapäin tulevaa, että meillä on malleja. Ne voi olla tosi hyviäkin malleja, että teet tää treeni, että me saadaan vaikka pakaralihas tiukempaan kuntoon. Mitä jos me enemmän kuunnellaan, mitä meidän oma keho haluaa? Siellä on erilaisia jännityksiä meillä kaikilla, siellä on pidäkkeitä, äykkyyksiä, siellä on kolotuksia, siellä voi olla kulumia, siellä voi olla kaiken näköistä vaivaa, kun ikä on tullut enemmän. Mutta mitä jos se lähteekin sieltä sisältä käsin ja sallitaan vähän semmoinen primitiivisempi liike? Totta kai tässä on iso kynnys häpeän kanssa, eli koska me ollaan totuttu, että mikä on turvallista liikettä. Hyvin pienenä siellä leikkiässä sosiaalistetaan, että mikä on vuorovaikutuksessa turvallista. Mutta tämmöisessä turvallisessa tilassa, missä me tiedetään säännöt, että on lupa treenata sitä vaikka illin äänen käyttöä tai oman voiman etsimistä, niin turvallisessa tilassa sitä pystyy treenaamaan. Se lähtee se impulssi, että kun mä kuuntelen sitä mun sisäistä tarvetta, eikä sitä, että mun tarve ei nyt suorittaa tää liikunta. Ohjaan tämmöistä kotona kehossa valmennusta, valmentajakoulutusta. Tällä hetkellä meillä on siinä retriittejä Kemiönsaarella ja sitten on Tampereella näitä tapaamisia.